1920-luvulla Neuvostoliitto alkoi syntyä ja sulkeutua. Noina vuosina arkkitehti Konstantin Melnikov alkoi suunnitella erikoista taloaan keskelle Moskovaa. Rakennuksen valmistuessa vuonna 1929 Melnikov muutti perheineen taloon, josta tuli yksi modernin arkkitehtuurin ikoneista. Kun Joosif Stalin kielsi modernin arkkitehtuurin Neuvostoliitossa, Melnikovin vaikeudet alkoivat. Melnikovilta kiellettiin arkkitehdin ammatin harjoittaminen ja käytännössä hänet eristettiin taloonsa. Keskeisten arkkitehtonisten aiheiden, kuten pääsisäänkäynnin katoksen hahmo, löytyi moninaisten vaihtoehtojen jälkeen. Alkuideoista lähtien rakennus muodostaa suojatun pihan, jonka etelärajana on itse rakennus. Pihalle sijoitettu uima-allas saa alusta pitäen vapaasti aaltoilevan muodon.
Koshino-talo sijaitsee Rokkovuoren juurella Ashiassa, Koben ja Osakan kaupunkien välissä. Puiden kattama tontti on laajuudeltaan vähän 200 neliömetriä. 1978年に越野亭を依頼されます。越野弘子というのはファッションデザイナーなんですが、私の周囲にグラフィックデザイナー、ファッションデザイナーいっぱいいました。越野弘子さんから芦屋というところで家を作ったし、この地域はですね、一般の市街地からいうと4度低いという寒いところなんです。しかし敷地が広いというので彼女はそれを購入します。で越野亭もパッとこう見に行った時に大きな大木があちこちに点在しておりましたので、この大きな木を避けながらかつ光をしっかり取り込んだ建築を作らねばならない、この斜面地をうまく生かした建築を作らねばならないというふうに考えましたのは、地形をどう読むかと、どういうふうに地形を読みながら建築を作るかということを考えたんで、だからあの建築まずは、ほとんどいわゆる敷地の中に埋没したような建築で、数年後には木の中にすっぽりと埋もれてしまうような建築を作りたい。Jean-Jacques Rousseau, kuuluisa valistuksen ajan filosofi, uskoi, että luonto on tehty ihmisen hyväksi ja yhteiskunta ihmisen pahaksi. Asettuiko rousseaulainen henki Le Corbusieren, funktionalismin luojaan ja uuden kaupunkisuunnittelun kehittäjään hänen seesteisinä vuosinaan? Vuonna 1951 sveitsiläissyntyinen arkkitehti ja maalari suunnitteli Cabanonin, pienen mökin, Monaconlahden rannalle, Ranskan rivieralle. Kuudentoista neliön mökistä, jota Le Corbusier kutsui linnakseen, kasvoi projekti sivistyksen mahdollisuuksista luonnon sylissä. Arkkitehti itse totesi, että hän on niin onnellinen Cabanoninsa maailmassa, että hän uskoo elonsa päivien päättyvän juuri täällä.
Mutta miksi Barragan, joka olisi voinut rakentaa talonsa esimerkiksi El Pedregaliin monen etuoikeutetun tavoin, päätyi perinteiseen työläiskaupungin osaan? Alusta asti Barragan halusi, että hänen talonsa ei julkisivultaan erottuisi alueen muusta rakennuskannasta. Talon tuli asettua elimellisesti paikalliseen kulttuuriin ja sinutella vallitsevaa fyysistä todellisuutta. Ainoa, mikä ulospäin erottaa talon kadun muista rakennuksista, on sen julkisivun pituus ja ristikko säleiköllä varustettu kirjaston ikkuna toisessa kerroksessa. Pohjoisovi, numero 12, johtaa Barraganin studioon. Numero 14 on ovi itse taloon.